Suomi on hirveän hyvin menestynyt nyt enää mäkihypyssä. Niin mitä, ei mun mielestä Antti Aalto hyppää hyvin ja se on ihan viitta vaille, että se niin tärähtää oikein kunnolla sinne menemään. Että eli malttia vaan ja kun tämmöinen yksi huippu meillä nyt tällä hetkellä on, joka kuitenkin taistelee kymppisijasta, ei nyt kauan kuin taistelee viisijasta, niin sitä kautta meitä nousee niitä nuorempia kavereita, jotka ottaa niin kuin mallia niin kuin Antistakin. Ja se kilpailu meidän leirityksillä kovenee, niin se tuo sitä varmuutta näihin nuorempiin kavereihin ja yrittämistä enemmän harjoituksissa, ettei tarvitse yrittää liikaa kilpailussa, ettei mene ne hypyt huonoksi. Mä oon pitkäänkaan ihmetellyt, kun sä oot tommonen sanavalmis kaveri. Oot ollut jo monta vuotta, niin miten sua ei kuulla tuo selostuskopissa? No oikeastaan mulla ei oikein aikaa siihen siihen hommaan ja niin kuin nuo valmennushommat ja kaikki tämmöiset näin, niin siihen lähtee se vie aikaa sen, lähtee rupeaa niin valmentamaan sen 6 vuotta ja niin edelleen, 7 vuotta vähintään. Kyllähän tietenkin mulla semmoisia asioita on, mitkä voisin kertoa ja urheilijoille, mutta näyttäähän näitä suussa sanaseppiä olevan niin perkele, että nehän näyttää tietävän kaiken mäkihypystä ja tulos on tässä.